siihen suuntaan, että osa suorittaa aseellisen palveluksen, mutta entistä isompi osa jonkun muun tyyppisen palveluksen, esimerkiksi nimenomaan varautus esimerkiksi öljyvahinkojen torjumiseen. Ja ihan samalla tavalla kuin vapaapalokuntatoiminnassa, niin tämmöisissä ympäristökatastrofien torjuntaan osallistumisessa niin pitää saada siitä palkkioa. Ei voi olla niin, että vapaaehtoiset niin oman toimeentulonsa joutuu laittaa syrjään silloin, kun osallistuu yhteisen ympäristön pelastamiseen. Tuolta annettiin vielä yksi kysymys. Tämäkin on Sailalta tullut koskien näitä tänään julkaistuja taiteellisempia vaalijulisteita. Ota tukea vastaan Teemu Mäeltä. Monissa keskusteluissa kysytään, etkö olekaan eläinten oikeuksien puolustaja, aito punavihreä. Miten suhtaudut Mäen vanhaan teokseen ja aiheesta jälleen nouseeseen kohuun? Varmasti presidenttiehdokkaista ja ehkäpä kansanedustajistakin mä oon se, joka on kaikkein eniten tehnyt eläinoikeuksien puolesta työtä. Voimakkaasti nostettu esille turkistarhauksen ongelmat. Mä oon tiukan linjan kasvissyöjä. Mä oon tuonut jatkuvasti esiin sitä, että eläimiin kohdistuviin ongelmiin pitää puuttua. Meidän pitää tiukentaa lainsäädäntöä, meidän pitää kieltää turkistarhaus, meidän pitää tehomaatalouden eläinten hyväksikäyttöä saada kuriin. Mä en ole nähnyt tätä Teemu Mäen teosta, mutta se, minkä kuvauksia mä oon siitä saanut, niin se on täysin harkitsematon vastenmielinen teko, mutta samaan aikaan pitää muistaa, että jokainen ihminen voi tehdä vääriä tekoja, eikä ihmisiä pidä tuomita loppuelämäkseen. Ja suoraan sanottuna, silloin kun pyydettiin erilaisia tunnettuja taiteilijoita mukaan, niin en mä muistanut edes tätä koko asiaa, koska Teemu Mäki on myös taiteen professori ja arvostettu taiteen tekijä, että pitää niin kuin antaa myös olla sillä lailla vasemmistolaisten armollisia, että ei ihmisiä leimata koko loppuelämäksi, että kaikki me tehdään myös vähemmän fiksuja juttuja.